Noniin. Nyt täällä on Megakisseli ja Minitatti pelaamassa browser. Hei, oota. Mä haluan achievementin tästä. Mitä mä pystyn puhua sulle? Mitä mä pystyn puhua sulle? Mä en tiedä. Miten mä pystyn puhua? Mä haluan sen... Hei, mikä täällä on? Talk to non-player character. Katanpa tältä lepako. Hei, mä sain achievementin. Into the wild. Oi. Noniin. No. Kato te järkevää. Oi. Nuotio. Kato. Ai. Järkevää. Juoksen nuotio. Au! Tuu hakkaa tätä. Mä kuolen. Noniin, hei. Minun tappo, minä otan. Mä menin siihen nuotioon, niin mulla meni varmaan puolet healta. Ei kun ei mennytkään. Mä hakkaata puun. Aha, ei ehkä vuoraksella hakata puuta. Mä menin sun läpi. Ei kun noita goblineita saa lapatla tänne ihme vuoraksen. No tänne! No joo, joku ultima tää jätkä. Hei, vippaa meille tavaraa. Makkaan täältä yhden. Tää tekee Siinä on sulle vuorakse, ota. Oi, mäkin sain. No. Oi. No niitä voidaan kaikki, jos me saadaan niitä tavaraa. Tää on mun. No, tää on mun. Ei, en mä tänne haluu. Mitä? Missä mä oon? Ah, tässä. Ei, täällä on luuranko jätkä. Tässä. Ai vitsi. Ai se tappamaan. Joo. Oi. Mä hakkaan tän jätkä. Noin, mä sain helpotin. Rotta. Lähti 2. Niin. Kato kun mä hakkaan tätä. Mä haluun tää tavaraa. Oi, Tomb Raider. Mä en voi hakkaa tätä jätkää. Auta! Mä oon juissa. Hakkaa tää jätkä tästä mun Ai, noniin. Mä jäin jumiin. Mä voin liikkuu. What the fuck? Mitä hittoa? Mä voin liikkuu. No miten mä voin? No mulla on täydet, kun mä en voi liikkua. No, hei, mä en voi liikkua. No en tiedä. Tää töletti. Ei hittoa.
Mitä? No kun mä voin liikkua. Ehkä mä klikkailin liikaa jotain. I can't move. Ei. I can't move. Ai niin, on niitä läskiä. Vitsi. Joudunko mä aloittaa tää alusta? Aha. Tää niinku jotenkin resettas tän. No niin, nyt mä kannattaa uudestaan. Äkkiä noin musat pois. No mä tuun sinne. Täällä on mustia miehiä. Eiku hei, näille jätkille pitää puhua, niin mä saan sen. No, voi vitsi. Noin. No kun mä haluan näyttää, miten näitä saa. Mä vaan juoksen. Come on. Mä tapan skeletonin täältä. Ei mä tapan käärmeen. Mä oon jossain ihmepaikassa, jossa on käärmeitä. Mä tulin siinä spawnissa, niin... Tai menin spawnilta vaan eteenpäin. No nyt mä kuolin. You are dead, no. Kiitos. Mä pääs... No ootahan mä yritän etsiä sen luolan missä... Mä oon täällä metsässä. Nyt mä oon tässä... Tän kylän tässä sillalla. Hei, tuolla on jätkä. Mitä se sanoo? Howdy, stranger. Do you like poet? Poet jotain. Noni. Roses are red, violets are blue. What? Nää. Hei, minä. Oh. Joku jätkä ihan surkeilla varusteilla. No niin, samanlaista kuin mulla. Täällä on käärmeitä. Kohta tulee käärmeitä. Hei, tuolla on... Mä tapan käärmeen. Ai vitsi. Kyllä. No, aika paljon. Tässä skeletoni perässä. Ai. Eikä se skeletoni jahtaa sua. Noin. You killed a snake. Oh yeah. Solid snake. Noniin, lihava mies. Joku meni jakkaamaan muista. Hui. Hui. Mä pääs. Näin mä ihan lunta tappaa. Noniin. Mä saan sieltä pinkkinuja. Kato, jos se tiputtaa jotain armoria, niin mäkin saan. Kun mulla on jotkut viikinkivarusteet. No joo, mä oisin tarvinnut se. Hei, pystyks näitä hakkaa? Okei. Pystyisikö pannut lisää niitä?
Mä menin vaan. Ne varmaan tekee hirveästi. Muhun ne tekee puolet. Mä oon tässä näitten läskiä äijien kohdalla. Ai vitsi, tää hakkaa mua täysin. Lihaava mies. Noniin, nyt mäkin sain tän. Oi, mulla on viitta. Hei, mä sain hampparni. Link. Mä kierrän täältä. Mä kierrän täältä toiselta puolta. Täällä on läski jätkä. Sitten tekee mun kakkosta. Toi äijä teki mun kakkosta. Oi, Foxy. Ei, käärme. Ai nyt mulla on täydet healthit, mä oon niinku joku... What? Hui. Täällä tulee jätkiä hälyttävästi. No mulla on infinite health, niin miten mä voin kuolla? Oi, mä sain tässä supermiekan. Magic Sword. Mä tapoin ton... Niin. Mä tapoin skeletoni. Ei, kun mä tapoin skeletonin. Mä tapaan toisen, jos se tiputtaa sen, niin tuu tänne. Se tiputti healthpotin. No, kyllä tää tekee paljon. Tää teki 40. Noniin, mennään tänne. Nyt hakataan tää yksi jätkä tästä. Mitä? Hei, mä käyn hakemaan tuon arkun tuolta. Eikä tule. Mä haluan kattoo mitä siellä on. Mä haluan tappaa Reaperin. Enkä kuole. Hämä ikinä. Kuole omo! Kuole! Oi! Mä tapoin se. Mä saan sit miltä. Aina kun mä liikun, niin tää regeneroituu tää mun healthi. Mä haluan tappaa toisen. Hei, mä oon täällä missä... Hei, mä oon tässä luolan ulkopuolella. Hei. Hei, tässä on joku, jolla on tommonen ihme armor. Hei, ai sä oot siellä. Hei, mennään tänne ihme... Laavapaikka. Hotspot. Sanat syymenti. Silmä! Oi. Minä tapan tämän. Niko, no mun tappaa. Et tule ry. No, se oli minun tapa. Ai, me molemmat saatiin. Mitä? Mikä sekin on?
Äkkiä pois! No kun mulla on puolet vaan healttia. Täällä on Reaperit, mä menen kattoo tommosta yhtä jätkää. Ai se tulee tappaa mua! Mulla on jo semmonen. On paha. You already have this armor. Ai vitsi. No mä tuun sinne. Minä tulen. Nee. Äkki karkuu! Mä tuun. Ei, en mä tullut tänne. Höh. Oi, mä menen hakeen. No vitsi! Eikä tolle tänne. Milloin siellä syntyy semmonen juorani jäytysarmo? Mä haluan, että sieltä... Hei, tää silmäpallo haluu kuolemaan. Ei 16 tähän. Helpotin. Ripperi. No, minä käyn hakea. No ei, kun sinä saatat bugata. Älä sinä bugita sitä. Tää Reaperi vaan seisoo tässä edessä, että kun tosta tulee ja... Mä haluan katsoa, onko täällä lisää. Ei oo. Sä bugitat tossa rappusessa. Sä oot edessä, niin mä en pääse. Mä pääsen tää rappuseen. Sä oot tässä edessä. No nyt mä pääsin. Hei, nyt siellä on taas tommonen arkku. Nyt mä haluun katsoa. Nyt jos sieltä ei tule sitä, niin voi gagga. Nän! Sä oot vieläkin tossa rappusessa. No nyt sieltä tuli se. No tässä tuli jätkä. Mä menen tonne. Mitä? Älä tapaa mua, Reaperi. You already have this weapon. Noni, toi tiput. No toi Reaper tiput. Mitäpä sinne pääsen? Sinne. Et vitsi kun toi Reaperi tappaa mua. Oi, minä otan. Ja kun mulla... Oi, mäkin tuu. Sä tapoit burgerin. Minä otin jo. Otinpas. Onks tää joku final bossi? Ultimate. Tapetaan toinen sitten. Toi ryssai ton armoren. Hui vitsi! Niin joo. Hei, ota se toi Firefox. Mä tuun tappaa ton. Tekee 60. Se tippu. Eikö siis hävis? Nö. Noniin, nyt tapataan.
Se ryhakkas tätä jo. No niin, ota. Hei, mä en saanut armorea. Mä haluan armorin kanssa. Tiputtaako sitä? Oi. Sulla on joku ultimate armori. No niin, juu! Ei vitsi se... Vitsi linkki, saakeli. Homo. Mä tapaan tän jätkää. No. Mä sain rätburgeri. Ota se ennen kuin se linkki saa se. Vitsi vammanen tuli. Mitä? Mä bugitin äsken. Ei kun joo, mulla... Noniin, nyt mä haluan tappaa. Oi. Tätkäkö ihan älyttömästi. Linkki et tule siihen. Noniin, nyt mä sain sen. Ja onko sulla jostain swordia vielä? No tuolla lojuu yksi swordi. Vitsi toi linkki vaan tossa kämppi. Et seuraa vammanen. Me pois. Toi linkki vaan seuraa mua. En mä halua tota. Mä en saanut sitä. Mä näen, että sulla on toi Blazing Swordi vieläkin. Mä tapaan tätä silmää tässä. Älä sinne. Tässä. Täällä. Täällä oikealla. Mä oon tässä sun vieressä. Älä mene sinne luolaan. En mä siellä oo. Mä tässä. Ai jaa, no mä tapaan tätä Reaperia tässä. Ai jaa. Outo. Seuraan. No tuu sun perässä. Lattereita. Tuota silmä. Kohta pitää ruveta lopettelemaan, tai vaikka videolla on aika pituutta. Joo, mennään sinne. Palataan vielä vähän aikaa ja sitten mä lopetan tän videon. Aha, toi armor se tiputtaa. Hei, tuolla yksi arkku tuolla. Vitsi, jos se linkki on tossa taas, niin... Hei, tonne luolaan. Seuraa mua. Au! Tänne luolaan. No. Ei tänne. Ah! No. Mä mennään samaan aikaan. Mennään tänne. Minne? Lot. Siinä. Hei. Onkohan tää niinku vedetty jo läpi tää peli? Mihin sä menit? Siellä. No mä olin menossa jo sinne.
Sitten mä sanoin, että mä menen tänne. Niin sitten sanoin, että ei mennä sinne. Tuu tänne. Niin sitten sä mät heti sinne, minne mä olin menossa. Otapa läski jätkä. Se tekee muhun 8. You are wielding a better weapon. No ei kai. Ei kun miten ihmeessä sä äsken sanokaa sen. Goose 4. Joo. Se on toinen pylväs. Toi tiputti tommosen Magic Swordin. What? Ah, joo, ei mitään. Kun me ollaan käyty täällä jo. No siis tää deserttialue on käyty jo. Mikä? Enkä kuollu. Mä menin tänne ihme koppiin. Täällä ei ollut kuin tommonen nuija. Et sä saa sitä edes. Hei, mä mennyt rappusiin. Mä rappusiin. Mitä hittoa? Mä hävisin ruudusta. Mitä helket? Tää ruutu bugittaa. Nyt on katti. No en mä voi tulla kun mä en näe mun ruutua. Se bugittaa taas. Se bugittaa tässä tässä tikkate yläpuolella. Mutta nyt alkaa olla videolla sen verran paljon pituutta, että taidan lopettaa tähän. Joo. Enteriä. Mä näen sut, mutta en tiedä missä. Okei. No joo. Nyt mä lopetan tän videon tähän, että nähdään seuraavassa random pelailussa. Moi.